Ollaan saavuttunut lausteen, ei laustelle. Ollaan saavuttunut Anikaista frisbeegolfradalle. Meillä on toinen reeni päätellä menossa. Ja ajateltiin, että tehdään pikku video tästä meidän reissusta ja katsotaan, miten reissu etenee. Näin. Kolmos vaan. Onks täällä takaa joku perulaarivuorot? Ei Felix. Pukin päältä varmaan. Oliko se lyffi? Joo, taas lyffi. Miten se sanotaan? Hyssemoukku. Joo, mikä ettei. Ei tullut samalta skippeä kuin mulla. Sieltä helppo käytännön nosto 15 metristä. Ei riitä. Mikä fiilis? Hyvä, kun tulee vettä. Hyvä, kun tulee vettä. Samoilla mennään. Noo. Se on samanlainen kuin meikä. Se on varmaan pitkä. Noin. Lähti vähän jalka alle. Mihin se kolahti? Siitä. Korimme täällä. Tii on tikissä. Vähän on kuoppaa. Kuus näkö tälle. Näytä vielä. Miten sinä kävi? Mikä puisto tää oli? Tää oli Paavo Nurmi joku. Urheilupuisto. Urheilupuisto frisbeegolfrata. Vähän epä puhas. Joo. Hyvin menee Emil lisä ollaan. Puisto on se skipi. Joo. Tota hän lauri vähän videota tähän. Mennään kattaa Viliimiä. Niin Viliimi pyörii taas. Vähän jäi testeri. Tosiaan testeri kanssa. Mun on metri ehkä lyhyt tästä kulmasta. Meikä vielä. Ootte kato. Eitä ku milliin nopani. Se on mani näköinen. Yeah. Ei huono. Joo, ollaan nyt tultu Turun Pro Tourille. Matias Puikkonen ui yläpantaa. Melkein houli ekaa täällä. 30 metriä. Melkein sisään. En ole, mut kisa ykkönen. Että kyllä tää ei oo mikään ihan helppo linja, mutta kyllä tästä pörön kyllä niinku melkein pitäis ottaa. Antsa varmaan näin kokeilee. Tää ei oo mikään helppo. Ei mikään helppo temppu ollenkaan. Hysse voi myös haastaa. Niin, täällä on kaksi väliä, tonne Hysse väli ja sitten Antsa väli. Tuolla Forel kanssa heittää tuolla. Sitten täällä on kans tonne Forel piikki Hysse, pistää tonne noin. Mä lähden koittamaan. Mitä sä ajattelet tässä, kun sä lähestyt tätä väylää? No siis kyllähän tää jännittää älyttömästi, että tää eka, tää puu tässä keskellä. Se on kyllä just siinä linjalla, mihin itse haluaisi heittää. Ja jos mennään yhtään grip-blockia tulla, niin se kyllä tuo kyllä rankaisee paljon. Siitä, paari save on aika paha sen jälkeen. Joo. No niin, katsellaan. Mä hommi. Joo, katsotaan mitä äijän käy. Mennään sinne päin, näkyy kori, kun menee holaari. Okei. Okay. Jos. Huomio, jos. Aika kovaa tavoitteet. Niin, kyllä joo. Se on paha puu kummin keskellä. Paari on ihan hyvä kanssa. Ja, sure mate. Ja laitetaan. Vähän liikaa antsaa lähti, mutta se on testeri. Ollaan sinne 5-6 metriä.
lähestymisheitolla, että siitä tota... Ykkösirpes. Niin, nimenomaan, että tosta kyllä paarin pitäisi nappaa, että helppo safety korjalle ja sitten pönttöön, niin se on about siinä. En mä tiedä millä rosentilla tosta. No niin, perjantai, eka kisapäivä olisi nyt tulossa ja tultiin tähän lausteelle vähän lämmittelemään, kun tuolla Anin kanssa ei oikein pysty lämmittelemään, niin tuota... Täällä on Kristian ja mylläämässä. Näytä. Kuinka pitkälle tuo meni? Tää on semmonen 105 ehkä, 110 ehkä. En tiiä. Okei. Okay. Tästä on 130. Onko Siperian tuulet? Tää Siperian tuulet on vastaan. Kisapäivä eli lauantai. Eilistä sen verran, että meni aika vihkoon. Näin niinku suoraan sanottuna, että ei, mä tiiä, oli ehkä vähän liian kovat tavoitteet, että tuota mä otin ykköselle paari, sitten mä olin sen jälkeen silleen, että no okei, okay, kyllä tästä vielä selvii. Mä ajattelin, että joo, se on ykköselle on pakko ottaa pöydi. Sitten kakkoselle nosta pöydi, sitten kolmoselle. Mulla oli semmonen 5 metrin pöydiputti siinä. Aika kova sivutuuli oikealta oli ja vähän puttasin ylös ja en tiedä, saattoi ehkä ihan pikkusen olla vasemmalle puolelle ja sieltähän se sitten pullahti ulos sieltä kurista se kiekko ja mä tiiä. Sen jälkeen tuli vähän huonot vibaat siitä ja en saanut pöydeä taiottua ja sitten se vähän jotenkin otti päähän kun tai mä tiiä, kun tuo on sellainen skorausrata, että siellä on pakko niitä pöydejä ottaa ja sitten tuli sellainen turhautumisen tunne, että nyt niitä ei vaan tuu. Sitten jonkun bogi otin tyhmästi sinne väliin. Niin sitten vaan hajosi sipuli ja en mä tiedä, ei loppu enää niinku, ei ollut mielentila semmonen, että siinä olisi mitään, hirveästi mitään pöydeä sanonut. No viimeiselle nyt pöydit, se nyt pikkusen pelasti. Nyt on tota vielä vähän semmonen homma, että kun ei tulla tietenkään tota kun iltapäivä lähtöön päässyt, niin tuota vähän nihkeä silleen. Ja aamulla nyt saattaa, iltapäivällä saattaa tota ollaan hyvääkin keliä, niin tulee vähän niinku tuplapenaalti tässä sitten. Tai ei mitään, käydään kokeilemassa mitä sitten näen frisbeegolf näen. Thank you.
Yes. Turun Pro Touri paketissa ja tota, oli itse jo maanantai ja en ole jaksanut, tai tuossa sunnuntaina jaksanut mitään oikeastaan kuvailla tähän näin. Käydään vähän läpi, että miten tuo sitten loppujen lopuksi meni. En itse asiassa tiedä, että monesko oli. En jaksanut katsoa, mutta jotain semmoista, mitä mä veikkasin. 30, jotain semmoista. 30-40 väliin, että aika vihkoahan se koko kisa meni, että eka kierros miinus yksi, joka kierros miinus yksi, viimeinen kierros miinus neljä. Ei yhtään tonnin reiluttua kiessiä, joka on meikäläisille erittäin surkea tulos. Olen aika pettynyt omaan suoritukseen. Näin, että oli vähän, tuntui ennen kisaa, että vähän sellainen outo fiilis, että ei saanut ehkä siihen rataan semmoista tatsia, mitä olisi halunnut. Ja kun oli itsellä ihan uusi rata, niin jotenkin osannut asennoitua siihen, että mitä sillä kuuluu pelata. Että en tiedä, oliko vähän liian kovat tavoitteet sitten kiesseille ja näin. Ja sitten kun ei päästy niihin, niin sitten ruvettiin turhautumaan ja näin. Ja varsinkin ekalla kierroksella, niin sitten tuli turhautumista ja sitten ehkä vähän yliyritettiin. Ja sitten kun sekään ei onnistu, niin sitten jopa meni vähän paniikin puolelle se. Että sen tunnisti itsessäni. Että sitä aika harvoin kumminkin tulee. Että muutaman kerran mennyt silleen niin kuin kisassa. Silleen, että on vaan pelannut niin huonosti, ettei niin kuin tavallaan, ettei saa. Tuntuu siltä, että ettei niinku mikään toimi eikä saa niinku, että siinä ei ole mitään järkeä siinä pelaamisessa. Silloin vähän tuntui siltä. Mutta siitä mistä on tyytyväinen, tai että jokaisessa kisassa pitäisi löytää kumminkin jotain sellaista positiivista, että mitä vaikka oppia näin, niin kyllä se on ehdottomasti se, että osaan sen kisapäivän jälkeen ottaa niinku iisisti. Että jos viime vuonna olisi tapahtunut esimerkiksi näin, niin mä eikä olisi pitänyt jotain 5 tunnin puttireeni aina kisapäivän jälkeen ja olisin tavallaan rankassut vaan itteni ja ollut vihane itselleni ja näin, että siinä on menty paljon eteenpäin. Mutta nyt on maanantai ja ensi viikon, mikäs päivä, torstaina lähdetään Tampereen Pro Tourille. Tässä on nyt 1,5 viikkoa aikaa treenata ja mennä puolustamaan mestaruutta sitten sinne. Kyllä tästä vielä hyvää tulee. Katsotaan nyt, ei ihan hirveästi noita videoita tullut kuvattua, mutta mä nyt yritän saada jotain tuohon pakettiin. Näin. Kiitos vaan kun katsoitte ja palataan ensi kerralla, jos jonkun videon saisi tuolta Tampereen Pro Touriltakin pyöräytettyä.